Päivään? Hetkinen, herrahan näyttää olevan yksi niistä virtahevoista. Minä olen vakaasti sitä mieltä, että minä olen Muumipappa. Virtahepo te olette. Muumipappa. Virtahepo. Muumipappa. Virtahepo. Muumipappa. Virtahepo. Enkä. Te olette. Virtahepo. Enkä. Minä olen Muumipappa. Virtahepo. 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 Hävitkää! Minä olen vakaasti sitä mieltä, että minä olen Muumipappa. Mitä emme piittaa piiruakaan. Meillä on sopivan kokoinen häkki teillekin. Hävitkää! Sisään, sisään, sisään! Sisään, sisään! Sisään, sisään, sisään! Sisään! Minä olen Muumipappa, tämän talon omistaja. Mitä emme piittaa piiruakaan. Sisään! Virtahepo, virtahepo, virtahepo.